yötä, vaan aamuyötä tässä vaan, ja kello tulee 3 aamuyöstä. Siinä on kello, aamuyöstä tulee kello, ja joo, kello tulee sen verran tässä, ja joo, joo, ja sitten tota, mulla oli mennyt nää arskat, sanotaan nopeasti tai sillain tässä, että mulla oli nää arskat mennyt ja nani mulla mukana, mut sitten mä tossa tänään ostin itselle tämmöset huoltoase, tossa kun oli asioilla, niin tai huoltoasemalta ostin tällaiset, tämmöset aurinkolasit sitten tuli hankittua tänään, tai niinku tossa eilen, nythän on jo lauantai, eikö sunnuntain aamuyö, niin tota, lauantaina tuli tämmöiset hankittu ihan näppärät. Nämä oli joku 10 tämmöiset huoltoasemalasit, kun en mä tajunnut, että mulla ei ole, mä luulin, että ei mulla aurinkolasia mukana, mutta mulla olikin sitten nämä olikin mukana, mutta nämä on vähän saman tyyliset, melkein kun näitä katsoo, niin vähän niin kuin, vähän samanlaiset, melkein, mutta ei ihan, mutta ihan näppärät tällaiset. 10 rimpulat, mutta kyllä ne asian ajaa, että on ne ihan ok. Tällaiset lasit, mitä näissä sitten tossakin, mitä tossa seisoo tossa. Katsotaan täällä valossa, kun täällä ei ole valoa tarpeeksi, kun toi on niin paska valo toi, niin mitä tässä sitten on. Tommonen Impulse UV400 Cat 3, joku tällaiset vaan. Joo. Ja tossa lukee PS52733 Black. Joo. Oho, sellaiset vaan, eli sellaiset, juu. Joo, ja justiin tossa hetki sitten. Noin, tuli katsottua tämä leffa, eli tää tuli katsottua tämä täällä Pohjan tähden alla, tämä ykkösosa tuli katsottua. Tää oli hyvä. Tää oli ihan hyvä leffa. Ainoa, no tää oli ihan hyvä. Tosi hyvin oli saatu tähän materiaalia, tähän leffaan ja tämä. Ihmettelen, miten tää oli niin pitkä. Tää oli, ai että miten pitkä. 181 minuuttia, eli pituudeksi tulee 3 tuntia 1 minuuttia, eli joo, 3 tuntia 1 minuuttia on saatu materiaalia siihen leffaan, että 3 tuntia, on pitkä. Mä en pitkään aikaan kattonut sellaista, nyt pitkään aikaan yli kolme, sellaista 3 tunnin leffaa en ole pitkään aikaan kattonut. Joo, oli mukava katsoa taas pitkästä aikaa semmonen 3 tunnin pläjäys, että yleensä ne leffat ei kestä sitä kuin semmoisen 1,5 tuntia. Ei sitäkään yleensä, mitä mä yleensä oon kattonut, että ei oo kestänyt paljon mitään, mutta tää oli oikein kunnon 3 tunnin pläjäys. Oli kyllä hyvä, pitää katsoa se kakkososakin, jossakin vaiheessa se kakkososakin sitten. Sitten, eli pitää sekin katsoa, että kyllä mä sanon tälle, että 4/5, kannattaa ihmeessä katsoa. Lopussa alkoi tapahtua hienosti, tää on hyvä. On hyvä. On hyvä, ja tästä lähdetään ihan just nukkumaan, ja lauantai meni ihan mukavasti tossa, ja oli joskus 9 jälkeen kotosalla, ja ollut lämmin päivä, ja tommosta, ja sitten tähän loppuun heitetään vielä tämmönen kuin terveisiä tällaiselle kuin saunaserverille terveisiä. Heitetään tähän loppuun ja sitten sellaiset kuin terveisiä kuin kissa 123 ja sitten oli tommonen kuin killer Santa. Sitten tota,
Mitäs muuja tässä mun lapussa luki? Ootas nyt. Joo, sellaiset. Ja sitten tässä oli vielä joku... Joo, en mä nyt tässä oikein saa selvää tästä. Tää on niinku kissa harakan varpaita. Tää on jotenkin nopeasti kirjoitettu kaiste, että... Apkellekin terveisiä tässä ja... Sitten... Joku... Mikähän mä oon kertonut? Mandobole. Mandoboleko se oli ja sitten tällaista. Eli tässä oli nää terveisosio, eli jos ei kaikki nyt tullut terveisiä, niin kyllä tietää varmasti, että kelle pitää terveisiä lähettää tässä. Eli joo. Semmosta ja mä lähden tästä nukkumaan ja on vähän semmonen niinku väsyttää. Rupes tossa leffassa vähän aika sitten heti väsyttää, kun oli niin pitkä leffa ja tämmöstä. Ja... Joo, eli ei tässä sen muuta, eli hyvää aamuyötä, kolmen aikaan aamuyötä tässä vaan, eli tästä lähdetään Koisaan ja kyllä se viikonloppu tästä on mennytkin ihan kohtalaisesti sitten, eli näihin aamuyön pikkutunnelmiin täältä.